Joo, morjesta vaan kaikille. Se on Temestälä ja tervetuloa takaisin. Pitkästä aikaa häästä kysyi videon parin, sori tosiaan, ettei ole tullut nyt vähän aikaa. Tätä sillä mä olin tosiaan tossa oliko se 2 viikkoa sitten vai vähän yli viikko sitten, niin meikä oli tosiaan kippeinen, mi viittänyt silleen kuvata. Tosiaan siitä on kuukausi, tai no varmaan ylikin kuukausi viime häästä kysyi, mutta sori tosiaan siitä. Että no tosiaan, niin nyt kun näkyy, niin tausta on vaihtunut. Nyt on tämmönen, koska meikä muutti tosiaan tänne Ouluun. Viimehän kysyttiin, mutta mä kuvasin silloin Kestilässä. Ja mä asun niinku täällä talossa niinku alakerrassa väliaikaisesti semmoset 2 viikkoa. Ja sitten siis siirryin tänne yläkertaan, sillä täällä asuu joku muu täällä yläkerrassa silloin, mutta lähti sitten syyskuun alussa lähti pois, niin meikä pääsi nyt tänne. Että täällä sitten meikä asustelee ja sanokaa, heittäkää vaikka kommentti, että haluaisitteko nähdä 2000 tilauspessuksi sitten, kun se tulee, se 2000 tilaa täyteen, niin että vaikka room tour, eli huoneistelyvideo, voisin tehdä, koska ei muutakaan mielessä. Ja sori, jos ääni ei sille kuulu sille hyvin, sillä meikä yrittää sille, että no, mulla on vähän niinku kurkussa niinku, että meinaa koko ajan olla, niin. Mutta mennään näin kysymyksiin, niin saan tää video pois alta, niin mä sain joskus tämän valmiiksi. Että tosiaan mä yritin kuvata tää, että se olisi tullut viime viikolla. Tän pitäisi tulla nyt tänne viikon sunnuntaina. Mutta ei tullut viime viikolla, koska no mä kuvasin sen, sitten mä katsoin, niin mä en ollutkin tyytyväinen siihen. Sillä tää PS-kamerakin heiluu, miten sattuu koko, ei sitä sano mitään selvääkään. Mä pidän tällä hetkellä kädellä kiinni tästä kamerasta. Sillä mulla ei muutakaan millä pitää varmaan Jesarilla laittaa kiinni tämän pöytä. Mutta aloitellaan niillä kysymyksillä, niin aloitellaan vaikka Aadu Hero laittoi kysymyksen, että kun aloitit tupaamisen, montako tilaa veikkasit aluksi saava? No, mä en osaa sanoa, että montako mä sillä veikkasin. En kyllä veikkasin, että en kyllä olisi sanoa, että 100 tilaa ja vaikka se, että joo, joku 20-50 tilaa, mutta joo, nyt kun mä kuvan, niin on 1867, että melkein 2000. Siis oikeesti. Kiitos todella paljon, jotka on tilannut se vaikka tämän kanavan, vaikka suurin osa varmaan Minecraftin takia. Ja mä toivoisin, että katsotte muutakin videoita kuin pelkkää Minecraftia. Onni Mielty, kun laittoi kysymyksen, kuuluko ananaspizzan? No, mä en itse sille tykkää ananaksesta, tai voin mä syö ananasta, mutta mä mielelläni söis sitä, että en pidä siitä pizzassa yhtään, mutta voin kyllä syödä, jos on pakko, mutta en sille, ei oikein mun mielestä sovi, siellä on ikuinen taistelu, että kuuluuko ananas pizza vai ei. Seuraava kysymys, Haeppi PVP kysyi, että kuinka vanha sun kissa on ja mikä nimi? Kissan nimi on Pikkutossu. Kuulostaa varmaan tutulta nimiä, jos on katsottu maan aikojen alussa sitä lastenohjelmaa silloin kauan sitten. Että se ei tainnut tulla siitä itse asiassa se nimi, vaan yhtäkkiä vaan keksit, että hei, sehän voisi olla Pikkutossu ja silleen se vaan tuli niinku se nimi siitä. Ja sitten kuinka vanha se on. Oliko se, täyttääkö se tänä vuonna niinku, nyt se on varmaan 8 vuotta ja tänä vuonna täyttää 9. Nyt 10 päivää ennen, kun mä kuvataan 16.9, niin 10 päivää, niin sitten se synttärit on, eli syyskuun 26. päivä on kissan synttärit. Saku Tihveräinen, 2.d, kysyy, että oletko muuttanut kertaakaan? Mä oon muuttanut joko 4 tai 5 kertaa, en oo ihan varma, varmaan 4 kertaa on muuttanut elämäni aikana. Ja kaikki muutot suuri osa on tapahtunut. 3 muuttoa ainakin tapahtui Kestilässä, ja tää oli sitten, viimeisin oli tänne Ouluun muutto. Että niin. Että 4 kertaa varmaan on muuttanut. Emil Vuorinen kysyi, että kui et jatkanut Skyblocki. Mä tuun jatkamaan sitä, se on vaan niinku tauolla se sarja ollut vähän niinku monta kuukautta. Mutta mä tuun jatkamaan sen sitten, vaikka katsotaan sitten, kun mä oon saanut tuon mun Minecraft-survivaali. Niinku sille loppuun asti, että endiasta päästään siinä.
että mä saisin yhden Minecraft-sarjan edes loppuun asti, sillä mulla jää aina kesken ne. Että toivon, tämän survivali mä yritän vettää loppuun asti. Sitten NK4 Ilves kysyy, että seuratko jotain urheilulajia? Jos, niin mikä on sun lempijoukkue kautta urheilija? No, mä en silleen niinku aktiivisesti seuraa mitään urheilua. Joskus tulee katsottua niinku jääkiekkoa, Suomi-pelit, aina silloin tällöin tulee katsottua. Mutta ei silleen niinku aktiivisesti tule katsottu mitään urheilua. Eniten on tullut niinku jääkiekkoa katsottua. Itse on aika surkea siinä pelissä, ihan näin, by the way. Mä en oo niinku nyt pitkä aikaa niinku seurannut sille NHL, en kyllä osaa sanoa mikä on mun lempijoukkue kautta urheilija. Vaikea sanoa. R4 Jako kysyy, montako YouTubetta oot nähnyt livenä, jos edes yhtäkään? Mä en oo ihan varma. Mä oon tainnut nähdä yhden, en tiedä missä. Jotenkin on semmonen muistikuva jäänyt, että mä oon nähnyt joku tubettaja niinku sille in real life sille livenä. Mutta en yhtään muista, että kenet kyllä. Sitten Fintubaja 1106 kysyy, että mitä kuulokkeita käytät? Nämä kuulokkeet on Kiotekin kuulokkeet. En nyt muista tarkkaan malliin, mutta sen pitäisi näkyä ihan jossain tässä kuvassa. Että jos mä muistan laittaa tähän, että minkä merkkiset ne on sille tarkempi. Sitten käsisiäpä suomalaisia videoita kysyy, että peruna vai lanttu? Peruna. Peruna is the thing. I love potatoes. Potatoes are the thing. Sitten Mikko Lehtinen kysyy, että lempitupaaja. Mun lempitupaaja on HPX. Mä oon tainnut sanoa jossain striimeissä ja ehkä videoissakin. Niin on sanonut, että HPXillä se, mä oon kattonut sen videota. Mä muistan, kun mä löysin sen pelikanavan. Joo. Mä ensimmäistä kertaa tutustuin siihen kanavaan silloin sen pelikanavan kautta AdPlay. Niin se taisi olla Minecrafti, mitä mä ihan vaan niinku kattoo vaan, että siitä mä sitten löysin sen kanavan ja on tehnyt hyviä videoita ja itekin on siitä silleen saanut inspiraatiota aloittaa tän YouTubeaamisen, tehdä pelivideoita, koska mä tykkään pelata pelejä ja kaikenlaista. Että HPX on meikän lemppari tubettaja. Ja sitten Superpoki kysyy, mikä on sun lempilasten ohjelma? Lempilasten ohjelma. Mikä se olisi? Nyt on vaikea. Mulla ei tule tällä hetkellä mitään muuta lastenohjelmaa mieleen kuin Ankronikka. Että ehkä se, en ole ihan varma, mutta ehkä se. Ei ihan lopullinen vastaus, mutta ehkä Ankronikka, sillä no se on hyvä. Hyvä lastenohjelma. Tai sitten on niitä niin monta niitä hyviä lastenohjelmia, niitä vanhoja, ai että. Mutta mä sanon varmaan, että Ankronikka. Mä tosiaan niinku katon tällä hetkellä, oon alkanut pitkästä aikaa katton tuo Matka maailman ympäri 80. päivässä tuo Phileas Fogg. Onko joku kattonut muuten sitä lastenohjelmaa? Todella sille mukavaa katsoa sille pitkästä aikaa monien vuosien jälkeistä. Että YouTubesta kattelen, sieltä löytyy Matka maailman ympäri 80. päivässä, oliko se sille, joo. Ja vastaan varmaan, että Ankronikka on mun lempi lastenohjelma. Tänähän vuonna julkaistaan, tai onko se jo julkaistu ensimmäinen jakso siitä uudesta Ankronikasta, DuckTalesista. Sen kun ne on tehnyt uusilla silleen grafiikoilla, tai silleen, en mä osaa sanoa silleen, mutta kumminkin, että mua kiinnostaa kyllä nähdä, että minkälainen tulee olemaan se uusi DuckTales. En tiedä, onko se julkaistu se eka jakso vai julkaistaanko se myöhemmin tänä vuonna, mutta I don't know, pitää ottaa selvää. Joo, mutta eiköhän tässä taisi olla kaikki kysymykset tällä kertaa. Joo, mutta lopetetaan tämä tähän. Jatkaimme tonne alas kysymyksiä, hashtag kysy Teemulta ja kysymys perään, niin mä voin poimia sieltä. Ja tosiaan meikä hommasin uuden puhelimen tuossa pari päivää sitten, muutama päivä sitten. Mä teen siitä oman video sitten,
ehkä nyt tämän pitäisi tulla tämän videon niinku sunnuntaina 17.9. Että ehkä sitten ensi viikolla teen sen esittelen tuon uuden puhelimen, sillä oli ihan pakko vaihtaa sitä tuo mun vanha puhelin, mitä mä oon käyttänyt. Niin, siinä oli vähän niinku akkuongelmia, että se koko ajan sammoi ja sille. Että ei sen enempää siitä, että mä teen sitten omaa video sitten aikanaan. Ehkä ensi viikolla, en lupaa mitään, mutta yritä. Joo, mutta kiitos todella, että laitoitte taas kysymyksiä. Ja 2K lähestyy ihan tässä. On aika lähellä, kun mä nyt katon 1867 tilaajaa. Niin että sitten ehkä joku huoneesittelyvideo sitten 2000 tilaajan spesiaaliksi voin laittaa sille. Mutta ei kai mulla muuta. Kiitos todella, että katsotte. Muistakaa tykätä, jos piditte. Ja kommentoikaa, jos oli asiaa. Asia. No, laittakaa niitä kysymyksiä vaikka, että saadaan niinku neljäskin hashtag kysyttee, mutta tätä tulee niin pitkään tätä niinku, kunnes niitä kysymyksiä sille, jos vaikka kysymyksiä ei enää tuu silleen, niin sitten tää vaan niinku jää vaikka tauolle tai väliaikaisesti tai sitten loppuu vaan tämä, että kestää niin kauan kun teillä on niitä kysymyksiä laittaa meikälle, mutta joo, kiitos kun katsoitte jälleen kerran, meikä toistaa koko ajan näitä samoja sanoja. Joo, ja mulla ei tainnut olla muuta, joo. Nähdään ensi kerran tyypit, se oli Temessu täällä, nähdään ja se on moi.